Oletko miettinyt samalla, kun mä itse mietin nuorempana aina, että mikä on se salaisuus? Kun joillakin ihmisillä on ihan valtava drive painaa eteenpäin asioita elämässä pitkää päivää jonkun asian ympärillä näin. Mä itseänsä aina harmitti, että mikä siinä on, että kun ei tahtonut jaksaa sillä painaa ja sä itsestä kiinni, että saisi asioita aikaa näin. Mä mietin sitä pitkään, että mikä on tämän passionin salaisuus. Ja oikeastaan se ymmärrys tuli, kun kuulin Arnold Schwarzeneggerin tarina. Ja se menee lyhyesti näin. Se syntyi Itävaltaan, normaali itävaltalainen perhe, ja sen vanhemmat halusivat, että sitten tulee poliisi. Mutta kun tämä oli nuori poika, niin käveli jossain kaupassa ja löysi sieltä aikakauslehen, jossa oli Rick Sparks. Ja Rick Sparks oli sitä aikaa Mr. Universum, eli maailman paras kehorakentaja, ja se näytteli Hollywoodissa Herkulesta leffassa, ja se oli miljoonääri ja näin edespäin. Nyt siinä artikkelissa kerrottiin koko sen Rick Sparksin tarina. Ja tämä Arnold, kun se luki sen läpi, niin se ajatteli, että ei hyvä näkö, että mä teen samaa lailla. Se rupesi kertomaan kaikille lähipiirissä, että musta tulee maailman paras kehorakentaja, musta tulee Hollywoodin elokuvanäyttelijä ja näin edespäin. Ne kaikki niin nauroivat, että mitä sä oikein meinat ja mitä tää on. Ja sen vanhemmat myös häpeäs, että kun se oli laittanut sen huoneen seinälle näitä maailman parhaiten kehorakentajien kuvia ja näin, niin sen koko perhe häpeäs, että onko se niin kuin, että mikä tämä homman pointti niin kuin on. Mut sitten Arnold meni armeijaan, se oli silloin 18-vuotias ja tuli tämmöinen Mr. Junior olympiakisat Stuttgartissa, Saksassa. Ja se ei pystynyt lähtemään sinne kahdesta syystä. Armeijasta ei annettu sille vapaata ja toiseksi armeijan aikana ei ole oikeutta poistua maasta. Ja silloin mä koulin siellä armeijassa sängyllä iltasi ja mietti, että kukaan ei muu usko tää hommaa. Että onko tässä niinku mitään järkeä, että onko tämä vain joku semmoinen niinku hullu fantasia näin, vai voiko se olla niinku totta. Mutta kun se ajatteli, että se näki itsensä, että se seisoo siellä lavalla voittajana, niin se ajatteli, että ei, että pakko se on vaan tehdä. Se karkasi armeijasta, piiloutui tavara junaan, 22 tuntia kesti matka sinne Stuttgarttiin, tuli sinne kisoihin paikalle ja kuvailee siitä, että se oli enää kolme lavalla ja se oli yksi niistä. Ja sitten valittiin kolmonen, sitten valittiin kakkonen ja se oli voittaja. Ja se sanoi, että tämä oli yksi tärkeimpiä hetkiä se elämässä, että se ei ollutkaan vaan semmoinen niin kuin unelma, vaan siitä tuli oikeasti täyttä totta. Mutta kun tietää sen, että mikä on se maali, mitä kohti menossa, niin siitä syntyy passion. Ja meillä Zeffissä passion on yksi meidän arvoista, ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan täällä muuttamassa maailmaa. Me kaikki Zeffissä ajatellaan isosti, ja me halutaan tehdä isoja juttuja. Toinen kohta, me kehitämme itsestämme parhaita, koska se, mitä me tällä hetkellä osataan, meidän pitää mennä seuraaville tasoille, oppia koko ajan lisää, että me skaalataan siihen, mitä se edellyttää, että me se unelma loppujen lopuksi saavutetaan. Ja myös sitä tarkoittaa se passion, että tehdään kaikki se heti. Kun tulee uusi innovaatio, korjataan se heti. Asiakkaalla tulee joku ongelma, korjataan heti. Kaikki se tehdään heti. Ja lopuksi, että me ei anneta koskaan missään olosuhteessa periksi. Ja näin se meidän elämässä menee. Tietää, minne ollaan menossa. Meillä on syyt, miksi sinne halutaan. Ei koskaan anneta periksi ja päästään varmasti perille. Kiitos.